ainakin itse ajattelen, että yksi olennaisimpia eroja on ehkä semmoinen, että me voidaan opettaa semmoisia niin jotenkin isoja kokonaisuuksia ja pitkiä jaksoja ja miettiä, että miten sitä asiaa, mitä opetetaan siinä jaksotuntina eli pääainetuntina, niin miten sitä sitten työstetään kaikissa muissakin aiheissa. Ja ainakin tällainen luokanopettajana, että on vaikka se 3. luokan vanhan elämän niin kuin teema, talonpoikaiselämäteema, jossa pystytään viljelemään viljaa ja rakentamaan se mökki. Eli oikeasti tehdään niin semmoisia pitkiä projekteja. Steiner-koulu ehkä eroaa peruskoulusta tai suomalaisesta peruskoulusta siinä, että meillä on tosi paljon enemmän taideaineita ja semmoisia kädentaitoaineita. Ja mä en osaa ihan kaikista kouluista sanoa, mutta meidän koulussa on myös tämmöinen niin kuin retkeily ja tämmöinen luontokasvatus on niin kuin suuressa roolissa. Oi, tää on maailman paras koulu. Tää on paras koulu siitä, että me pyritään täällä ymmärtämään sitä lasten kasvua ja kehitystä niin hyvin kuin me pystytään sitä ymmärtämään. Eli se koko opetussuunnitelma on laadittu siten, että se niin kuin avittaa sitä lapsen kasvua. Eli pienemmät 1-, 2-, 3-luokalla se tekeminen on niin kuin pääkeskiössä. Eli tehdään paljon, retkeillään paljon, on toiminnallista opettamista, että se niin kuin tukee tavallaan sitä ikätasoista oppimista. No, tässä Steinerissa on parasta, kun täällä saa tehdä aika vapaasti kaikkea ja sitten on maalausta ja käydään retkillä ja tehdään tiiviisti yhdessä asioita ja muutenkin semmoinen mukava henki täällä. No, Steineriin voi aika lailla kaikki tulla, ihan sama mistä taustoista oot ja mitä oot tehnyt ennen. Että tänne voi tulla kuka tahansa ja kaikille annetaan mahdollisuus. Ei välttämättä Steiner-koulu sovi kaikille lapsille eikä välttämättä kaikille perheillekään, koska tämä vaatii kuitenkin jonkinlaista sitoutumista, että on niitä varainkeruuta ja koulun varainkeruuta ja luokkaretkien varainkeruuta ja näin, että ei se välttämättä just kaikille ole se juttu. Mutta kaikki perheet ja kaikki ihmiset on tervetulleita. Ehkä se opetustyyli ja opetustahti. Että muissa kouluissa se tahti on niin kuin paljon nopeampi ja se on vähän hankalampaa siellä. Steinerissa on tullut oltua nyt 6 vuotta ykkösestä lähtien täällä. Ja kun äiti on toiminut opettajana täällä, niin sitten sitä mukaan on myös aina tänne tullut. No siis vanhempien päätös, kun isä on ollut täällä koulussa ennen ja no täällä on hyvä olla, niin sitten päätettiin, että mut tuodaan tänne. No, tää ei ole semmoinen valtakunnallinen niin kuin iso koulu, että tää on tämmöinen yksityisrahoitteinen koulu, että niitä ei ole niin kuin, se ei ole sen valtio hommiessa niin kuin kaikki muut peruskoulut. Esim. Matikan tunneilla aika monet kaikki jutut lasketaan ja tehdään paljon eri tavalla. No, kyllä me maalaillaan normaalisti kerran viikossa, mutta silloin kun on esityksiä, niin sitten saattaa esimerkiksi olla siihen tilalle esityskenraaleja ja sellaisia. Niin.
Maalaillaan ja piirretään niin kuin kerran viikossa. No mun mielestä Steinerskoulussa on parasta kaikki kaverit ja niin. No mun mielestä kaikki on yhtä kivoja, koska meidän koulussa sattuu nyt olemaan erittäin kivat opettajat. Ja kaikki on yhtä kivoja, mutta eniten tykkää itse ehkä liikunnasta tai musiikista. Siihen niin kuin eläytyy helpommin mukaan. Niin. No, minulle merkitsee taide etenkin sitä, että sen kautta voi prosessoida niin kuin tunteita. Ja se on tapa ilmaista itseään, tapa pohtia. Ja tietenkin se taiteen tekeminenhän on vähän yksilöllistä, että toinen saa lohtua, iloa musisoinnin kautta, ilmastua ehkä itseänsä tai ajan sille, että on hetkeksi niin kuin pois siitä arjen pyörteestä. Toiselle sitten taas ehkä kuvataiteet on se tapa ilmaista. Itselle se on nimenomaan kuvataiteet, eli tavallaan, että jos tulee joku fiilis, voisi olla tunnetilalla suru tai ilo tai mikä vaan, niin sitten se on oma tapa käsitellä ehkä asioita. No ehkä se on tapa niin kuin hahmottaa maailmaa eri tavoilla ja että maailma on täynnä niin kuin tietoa eri asioista, mutta että voidaanko me saada sitä tietoa eri asioista jotenkin muutenkin kuin lukemalla ja niin kuin sillai, niin, että ehkä se taide on sitä tiedon jäsentämistä eri tavoilla.